Toivottavasti osaat silti vastata seuraavaan kysymykseen, mikä koskee todellakin illan ottelua. Hyvät esitykset viime peleissä sitten poiki lopulta voiton. Mitä kommentoit illan peliin? Se voi sanoa, että parempi joukkue voitti. Voisiko sanoa näin, että se ensimmäinen tuntemus, mä oon taas vieraana ihmisellä vieraalla maalla, mutta se tunnetila, mikä pelaajilla näihin peleihin on, niin eka peli silloin, oliko 14.9. hävittiin harmittavasti sitten, että voitettiin loppupeleissä, mutta edellinen kotipeli, missä me oltiin äärettömän ylivoimaisia, niin se ikäväksi me hävettiin siinä kohtaa. Ja en voi muuta sanoa, mutta että oli hienoa nähdä se punaisten paitojen meri siellä, joka hurras tänään äsken. Voittoa! Ei mitään! Pienessä ihminen on onnellinen, mutta voitettiin Lukko! Hei! Paska vittu, vielä voitettu! Nyt se on! Hei! Ja missä se on kaiken kunnon? Hei! Ja missä vielä on päätä? Okei, annetaan Topille olla tilasta. Thank you, Steven! No niin, Ässien tilastomies Toivo Talvitie. Annetaan iso käsi Topille. Palveluasia! Niin tosiaan, Talvitie ja Topi vastaa myös nuorten pelaajien skouttaamisesta. Mutta puhutaan vähän näistä tilastohommista. Tärkein tilastohan me kaikki tiedetään, maalitilasto 3-2 meille. Mut lähdetään tällaisella peruskysymyksellä liikkeelle, että ketä tänään teki maaleja? Toi se punainen meri, mistä Steveni äsken just puhui, niin se ei välttämättä ihan ole tietoinen näistä maalitekijöistä. Ketä teki? Aivan! Ei tässä mitään, Pata oli tänään helvetisti parempi kuin Lukko. Kaikki tekee monen kuin tänään on parempi kuin Lukko. Se liittää tänään. Ja sitten, antakaa vähän, edessäni täysin ylivoimainen pelaaja tänään jäällä. Täysin ylivertainen. Kenestäkään maailmasta ei ole mitään vastusta. Ja Jesse Joensuu kommentitilla ottelusta. No ensinnäkin mulla olisi paljon sanottavaa, mutta Mika Toivola Lukko. Tällä hetkellä on todella huono kuntoinen ja siinä vaiheessa me oltiin häviöllä 2-1, me tiedettiin ihan varmasti, että me voitetaan. Koska Lukolla on ostettu joukkue ja niin on liika huonommat puolustajat, aina on hyvä tällaisena. Joka tapauksessa niin ei ole tänä vuonna, eikä ehkä viime vuosi voittanut hirveän monta kertaa Lukkoa. Mutta tänään, kun me voitettiin, niin mulla ainakin oli helvetin hieno fiilis ja se merkitsi tosi paljon, kun voitettiin tänään. Se Jessen tuntemus huomattiin myös tuolla yleisön puolella, siinä kun summeri soi, niin aika semmonen vapauttava oloinen tuuletus tuli ja se lämmitti totta kai meidän kaikkia mieltä.
Nouse ylös hetkessä. Nouse nyt. Sien valkoinen indiaani Patrick Forsbacka omin jaloin täällä. Eli Toppa, mitä siinä tilanteessa tapahtui? Tuli jano. Lähti jalkalta, ei sen kumman. No oliko siinä mitään keskustelua aikaisemmin tai sen jälkeen Semir Pennanuri kanssa? Joo, tai pienestä vaiheesta, mutta... Kaveri halus tapella, mutta mä sanoin, että ei meillä ole mitään hyötyä, että saadaan sut pois. Sulla on enemmän hyötyä, mä en saa käsittää. Ja mitä sairaslomaa ei ole luvassa, No pelin jälkeen jäitä jalassa ja nyt losissa. Viikko lepää.